Niin, arvo ja rauhaa teille, ystävä. On valtava ilo olla täällä Kemijärvellä. Niin kuin Helmi tuossa kertoi, niin meillä on suuremmoisia muistoja täältä rakkaasta seurakunnasta ja tästä paikkakunnasta. Ja tämä oli ensimmäinen seurakunta, jota sain palvella, ja täytyy näin vanhana, vai voiko mä sanoa olevani vanha, vasta 90-vuotias nuorukainen, niin yksi asia on erikoisesti minua siunannut ja lohduttanut se, että Jumala on auttanut niissä monissa sairauksissa, joiden kourissa olen ollut. Vapun päivänä vuonna 1967 lähdimme täältä Kemijärveltä, ja seuraava etappi oli Tornio. Ja voitte uskoa, että se oli erässä mielessä kipeä kokemus, kun täällä oli niin paljon elämästä tapahtunut. Niin kuin Helmi mainitsi, lapsemme syntyä täällä. Ja seurakunta Kemijärvellä oli ensimmäinen, jota sai palvella. Ja olin evankelista ollut jo useamman vuoden, ja olen sielultani evankelista. Ja on pakko tunnustaa, että ne ensimmäiset vuodet täällä Kemijärvellä olivat rankkoja. Uskoville piti yrittää puhua, ja tunsin itseni erittäin avuttomaksi siinä. Mutta onneksi Erkki Vanhala, vanhempi veli Eino, oli täällä seurakunnan vanhimpana ja seurakunnan perustaja. Eino opetti sunnuntaisin seurakuntaa, ja minä olin aamenta sanovien joukossa. Eino oli erittäin merkittävä, sanoisin, että ihan ratkaisevan tärkeä siihen, että uskalsin luottavan seurakunnan saarnaajaksi. Ja vaikka en tosiaan uskovia pystynyt opettamaan, niin mulla oli semmoinen palava halu viedä evankeliumin viestiä tuonne rukoushuoneen ulkopuolelle. Ja pidimme kokouksia kesällä teltassa ja talvella sitten kouluissa ja taloissa eri kylillä ja eri pitäjissä. Työalue oli laaja. Kemijärven kauppalla lisäksi maalaiskunta, Salla, Pelkosenniemi, Savukoski ja puolet Rovaniemen maalaiskunnasta. Jokainen käsitätte, että joka paikkaa yksi mies revynyt, mutta kesäisin pidimme tosiaan tästä kokouksia. Ja parhaana kesänä, ehkä se oli paras, pidettiin kesän aikana 11 telttaviikkoa täällä Kemijärvellä, Navapiirin pohjoispuolella. Ja eräästä telttakokouksesta tai sen päätöksestä jäi mieleen sellainen muisto. Onko täällä Rytilehtolla kylä? On. No niin, mä muistelin, että Rytilehto. Oli viimeinen kokous pidetty, ja
telttaa oltiin purkamassa. Yksi kylän isännistä tuli siihen kokoon menojen päättymistä ja teltan purkamista vaihetta seuraamaan. Jostain kumman syystä tämä mies innostui sanomaan minua, opettamaan minua. Minä takaan, että jos liityt kirkkoon ja kasvatat lapsesi, niin sinulla on paljon isompi kuulijakunta. Ei korvaani lotkauttanut tämmöiselle puheelle. Sen takia, että olisin joutunut luopumaan joistakin äärimmäisen tärkeistä Jumalan sanan totuuksista. Ja halusin sydämeni halusta ja innosta toimia niin pitkälle kuin ymmärsin sen mukaan, niin kuin on kirjoitettu. Miksi? Koska tiesin, että silloin olen oikealla tiellä. Tämä kirja ei nimittäin yhtään ihmistä jouda harhaan, vaan tämä tie, joka Jumalan sana meille viitoittaa. Se on kirkastuva tie. Se on valaistu tie. Ja siltä tieltä eivät hullutkaan eksy, jos haluavat kulkea Jeesuksen seurassa tämän kirjan antamien ohjeiden mukaan. Nyt mä pelkään, että taitaa mennä ihan jaaritteluksi tämän minun puheeni. Siksi lopetan tämän tähän ja sanon muutaman sanan tästä kirjasta. Kirjan nimi on Tuokiokuvia et sekulia. Ja tämä kirja on 8. kirja, jonka olen kirjoittanut. Mulla on tämmöinenkin heikkous ollut koko elämän ajan, että mä olen kirjoittanut paljon. Isompiin lehtiin ja pienempiin lehtiin, aluelehtiin. Muun muassa kun aikanaan menin Vaasaan. Vaasan ja Etelä-Pohjanmaan suurin päivälehti. Ja lehden päätoimittaja soitti minulle ja pyysi kirjoittamaan. En ollut ikinä miestä tavannut, mutta äimän käkenä kysyin, että mitä minun pitäisi kirjoittaa. No hengen sitä asioita, sanoi päätoimittaja. En minä mistään muusta halua kirjoittaa kuin hengellisistä asioista. Ja niin, päätoimittaja avasi minulle oman palstan siinä lehdessä. Avoimesti palsta. Ja noin 14 vuotta minulla oli isossa päivälehdessä täällä Lapissa. Ymmärrät, että jos lehden levikki on yli 64 000, sitä moni varmasti luki. Lehtiasiantuntijat ovat sitä mieltä, että jokaista lehteä keskimäärin lukee 4 henkilöä. Ja mä joillekin ystäville sanoinkin, että minulla on ainakin kerran kuukaudessa noin 250 000 kuulijan joukko tai lukijan joukko. Tiedän varmasti, että sitä palstaa luettiin vaimoni työtoveri, luterilaisen papin rouva, oli kommentoinut Helmille ja kysyi, että mistä ihmeestä se Jussi niitä tarinoita keksi. Helmi oli sanonut, että ennen mitään tarinoita on. No tosi elävästä tapahtunut. Ja täällä jostain syystä kummasti jubileersi, kun sain kuulla, että papin rouvakin lukee niitä juttuja. Ja sitten tapahtui semmoinenkin ihme Kemin vuosina, että Yleisradion toimittaja halusi
avata Yleisradion Helluntain seurakunnan Jumalan palvelusta varten. Se oli kuulkaa 60-luvulla, niin se oli valtava ihme. Ja totesin, että me kemiläisenä emme pysty sellaista haastetta täyttämään ja vastaamaan, mutta onneksi torni oli siinä lähellä on edelleen. Torniossa oli erittäin hyvät lauluvoimat. Uskovien kvartetti ja Tornion kuoro yhdistettiin Kemin kuoron kanssa. Ja torniolainen sisar Pirkko Ontarmaa johti tätä yhdistettyä kuoroa. Ja puhujaksi pyysin silloista lähetyssaarnaajaa Juhani Kuosmasta, joka oli lomalla Japanin kentältä. Ja sitten tilaisuuden alkupuheen piti Tornion seurakunnan silloinen saarnaaja Toivo Haapala. Molemmat veljet ovat siirtyneet ajanrajan taakse. Ja itse johdin tuon tilaisuuden ja sanoin loppusanat. Sillä tavalla me saavutimme radion kautta, nimenomaan Yleisradion kautta, koko Lapin alueen ja vielä Lapin etelärajasta eteläpäin pitkän matkan. Mutta tämä oli sellainen ikimuistoinen kokemus itselleni ja siitä, että evankeliumi kaikui helluntaiseurakunnasta radion kautta koko Pohjois-Suomen alueelle. Sekin oli yksi Jumalan suuri ihme. Oletteko samaa mieltä? On täällä ainakin muutamia uskovia, jotka ovat samaa mieltä. Minun mielestäni se oli valtava ihme. Mutta meidän Herralle on luonnollista ja hänen tapaistaan, että hän tekee näitä ihmeitä, jopa ihmeitä ilman määrää. Miksi? Koska hän on elävä vapahtaja, koko ihmiskunnan auttaja ja tänä päivänä hän ei ole muuttunut tippaakaan siitä ajasta, kun hän maan päällä oli ja seurasi. Ja sitten muutama sana tästä yhdestä heikkoudesta, nimittäin tästä kirjasta, Tuokiokuvia et sä kuulia. Tämä kirja kertoo monista sellaista yllättävistä ja ihmeellisistä asioista, joita elämässäni on tapahtunut. Ja kun olen näitä kirjoja värkännyt, yksi lasten kirja, Hiiraisen perheen tarinoita. Sitten 7 muuta, niin kaikkien kirjojen tuoton olen halunnut antaa evankeliumin työlle. Ja tämän kirjan mahdollinen tuotto menee kotiseurakuntamme poikatyön hyväksi. Me kuulumme muuten ja olemme kuulleet jo pitkään Pohjois-Helsingissä olevaan Malmin Saalem-seurakuntaan. Ja en tiedä, onko Suomessa kovin monta sellaista seurakuntaa, joka on perustettu 1993. Ja tällä hetkellä seurakunnan jäsenmäärä on yli 830 uskovana kastettua ja uskovien seurakuntaan kuuluvaa. Se on mielestäni suuri Jumalan arvo ja ilmestyksen aihe. Tämän kirjan tuotto menee tosiaan kotiseurakuntamme lapsityöhön ja poikatyöhön. Ja
toivon, että joku teistä innostuu ostamaan tämän kirjan. Hinta on 20 euroa ja kuten sanoin, tuotto menee hengelliseen työhön ja sen tukemiseen. Tämä minun rakas puolisoni varmaan palvelee sitten kirjojen antajan maksun perijän. Sovitaanko näin? Minä olen jo niin korkean ikään tullut, että minä olen saanut oikeuden kuljettaa mukanani vaimoa uskon sisältä. Ja olen siitä hyvin kiitollinen. Jos ette usko, niin olkaa uskomatta, mutta puhun totuuden ja toimen sanoja. Kiitos Helmi. Olisi paljon puhuttavaa, mutta jätän sen toiseen kertaan. Sinusta nimittäin. Minulla on yksi vika kaikkien muiden vikojen lisäksi, että nyt kun ne yli 60 vuotta kestäneet vatsavaivat lopulta saatiin selville, niin jostain syystä huumori on alkanut kukkia jossain täällä sisällä. Ja olen sanonut, että seurakunnassa tarvitaan kahta asiaa. Jos niitä on sopivassa suhteessa, silloin seurakunnan työ menestyy, seurakunta menee eteenpäin. Ja ne kaksi asiaa ovat huumori ja aamori. Siinä järjestyksessä aamoria ja huumoria. Molempia sopivassa suhteessa. Uskokaa tai älkää, tämä on valtavan siunauksen lähde. Nyt minä lopetan tämän jaarittelun ja sanon aamen. Ja luen sitten vielä yhden Raamatun sanan, jos sopii. Mä olen seurakunnan työntekijän kanssa yrittänyt toimia yhteisymmärryksessä. Ja sanon nyt tämän seurakunnan läsnä ollessa Jannelle. Kun olen mielestäni puhunut tarpeeksi pitkään, sano kaksi sanaa. Lopeta jo! Ja siinä vaiheessa minä alan välittömästi etsiä aamenta, jotta pääsisin puheeni loppuun. Tämä näin ennakkoon varoituksena teille, rakkaat kemijärveläiset. Ei taivaan isä ole huumorintajua meille turhan päätteen antaa. Sillä on suuri merkitys ja suuri vaikutus ihmisen arkeen ja elämään yleensä. No niin, apostolien teoista luvusta 9 joku ajatus. Täällä apostolien teot 9. Mutta Herra sanoi hänelle, mene, sillä hän on minulle valittu ase kantamaan minun nimeäni pakanain ja juutalaisten, kuningasten israelilaisten eteen. Sillä minä tahdon näyttää hänelle, kuinka paljon hänen tulee pitää kärsivän minun nimeni tähden. Niin Ananias meni. Ja astui huoneeseen, pani molemmat kätensä hänen päälleen ja sanoi, veljeni Saul, Herra lähetti minut, Jeesus, joka ilmestyi sinulle tiellä, jota tulit, on joka ilmestyi sinulle tiellä.
ja sä tulit, että saisit näkösi jälleen. Ja tulisit täytetyksi pyhällä hengellä. Ja vielä täällä aikaisemmin sanotaan, että siellä Damaskan kaupungissa oli opetuslapsi, jonka nimi oli Ananias. Tuo Ananias-nimi merkitsee Jumalan armon, armo. Ajatelkaa, Ananias ei ollut evankelista, ei saarnaaja, puhumattakaan että hän olisi ollut pastori. Hän oli yksi kaupungin uskovien joukon jäsen. Ja tämä minua suorastaan riemastuttaa, että ihan niin kuin puhutaan, tavallinen riviseurakunta saa taivaan isältä kehotuksen lähteä liikkeelle. Ananias kuuli Herran sanan. Nouse ja lähde. Ja tiedätkö, ystävä, mä haluan sanoa, että nyt on seurakunnan jäsenten liikkeelle lähtöaika. Herran tulemuksen ja paluun hetki on äärimmäisen lähellä. Ja sanon täydellä varmuudella ja rohkeasti. Nyt tulee jokaisen seurakuntalaisen herätä siihen tosiasiaan, että sinä, joka tunnet Jeesuksen, sinä osaat myöskin opastaa hänen luokseen Jeesuksen puoleen hapuilevan ihmisen. Ja en tiedä, oletko kokenut sitä, että kun saa johtaa ensimmäisen jumalattoman ihmisen Jeesuksen luo ja saa nähdä, mitenkä silmänräpäyksessä tämän ihmisen elämä muuttuu läpikotoisin uudeksi ihmiseksi. Kerron eräästä seurakunnan jäsenestä, jota aikanaan palveli. Siellä oli nuori mies tuossa kaupungissa. Hän oli nuoruudestaan huolimatta sotkeutunut jumalattomaan elämään. Hän oli tehnyt sellaisia rötöksiä, että hän joutui vankilaan. Ja Herra löysi tämän Karin-nimisen miehen. Kaukonimisen miehen. Siinä vaiheessa, kun hän tuli ympäristökokouksiin. Ja tuo nuorukainen, 19-vuotias nuorukainen, alkoi ihmeellistä kyllä käydä siellä kotikylällään kokouksissa. Ja kun kesällä ei enää ympäristökokouksia pidetty sillä kylällä, vaan telttaa kuljetettiin eri kylillä, niin kuin täällä Kemijärven aikana. Oli kaupungin keskustassa 1000 hengen teltta. Ja tämä kaukoniminen poika tuli teltta kokoukseen. Ja kuinka ollakaan erään lauantai-illan kokouksen päätyttyä hän halusi tehdä parannuksen, luovuttaa elämänsä Kristukselle. Ja yksi seurakunnan nuori opasti hänet uskon tielle. Ja kun Kauko oli tämän ratkaisun tehnyt ja päässyt sisälle uskon elämään, hän oitis käveli arkipäivän tullen poliisiasemalle ja tunnusti siellä virka kunnalle, että hän on tehnyt 28 murtoa ja hän oli keskittynyt pääasiassa venemoottoreiden pöllimiseen ja oli menestynyt siinä valtavan hyvin.
mutta mies tulee vapaaehtoisesti tunnustaa poliiseille 28 murtovarkautta, jotka hän oli tehnyt. Hän oli niin kätevä ja pätevä tässä hommassa, että poliisit kyllä yrittivät tutkia, kuka tämän rötöksen on tehnyt, mutta eivät saaneet selville. Minä nauroinkin helmiin eräänä päivänä, kun meillä pihatien toisella puolella on toinen rivitalo, ja siinä rivitalossa asuu eräs puolustusasianajaja. Hänen tehtävänsä, korkeasti koulutusmiehen tehtävä on puolustaa rosvoja oikeuden istunnossa. Nauroin helmeen, että minulla on paljon parempi, arvokkaampi tehtävä, kun teen evankeliumin työtä. Rosvot menevät vapaaehtoisesti virkakunnan edustajien luo ja tunnustavat rötöksensä. Se ei maksa minulle eikä seurakunnalle penniäkään, mutta kiitos Jumalalle tämän rötöstelijä kohtaa Jeesuksen ja hänestä tulee äärimmäisen rehellinen ihminen. Eikä siinä kaikki. Tämä samanen kauko, joka 19-vuotiaana tuli uskoon, oli käynyt ammattikoulun. Hän on ammattimaalari. Ja kuinka ollakaan, Jumala antoi hänelle varmaan viisautta. Hän perusti maalausliikkeen. Ja tiedättekö, tällä päivänä, tällä samaisella kaukolla on maalausliike, jossa on työntekijöitä lähes 300 miestä. Ajattele, rosvo, entinen rosvo, on Jumalan armon vaikutuksesta muuttunut näin totaalisesti. Sitä ei ole Jussi Jokisaari aikaan saanut sitä muutosta. Sen on saanut aikaan meidän Herramme ja kuninkaamme, Jeesus Kristus. Ja tiedätkö, jo tänä aamuna mä sain sisäisen profetian. Yleensä en saa niitä etukäteen, mutta tänä aamuna sain tällaisen tämän sisältöisen profetian. Täällä huoneessa kokouksessa on läsnä joku ihminen, jolle Jumala on viime aikoina selvästi puhunut. Ja Jumalan hyvyys vetää sinua tänä iltana parannukseen. En tiedä kuka olet, en tiedä oletko mies tai nainen. Sen tiedän, että joku tässä kokouksessa on väkevän Jumalan kutsun edessä. Ja kun päätämme tämän tilaisuuden rukoukseen, niin ehdotan sinulle, että tee tänä iltana elämäsi paras päätös. Anna koko elämäsi ilman minkäänlaisia ehtoja Jeesukselle, Kristukselle, meidän Herrallemme, meidän vapahtajalle. Hän on myös sinun vapahtajasi. Hän on sinun auttajasi. Sinun tehtäväsi on vain nöyrtyä parannuksen tekoon hänen edessään. Ja sinä voit lähteä tästä huoneesta kotiisi hyvällä omalla tunnolla ja puhtaalla mielellä. Sillä Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan veri puhdistaa sinun syntisi kaikesta pahasta. Sinusta tulee tänä iltana ja voi tulla Jumalan lapsi ja taivaan perillinen. Nyt minä sanon aamen, koska tuo Janne vielä niitä kahta sanaa minulle sanoo. Mutta me rukoilemme, me kiitämme Herraa ja päätämme tämän yhdessä olomme.